Ugly face mate. Fuck you. No, you are a fat! Joo, mä randomisti rupia käsittelemään jotakin omia asioitansa. No, tuo on nyt tausta oikein perus juoppokäytöstä. Joku tulee sanomaan tai kysymään, että olisiko se tulta antaa. Miksikä vittu sä mua sanot justiin? Haluatko sä aloittaa jotakin? Itelläs on paska tousus. Vittu, se on vastaava putila keskimaan täällä aivan pitkittäin. Ai vittu, en saa muuten EV. Odotan nyt. No niin. Ei! Mitä? Ai ai ai. Se paha. Ai ai ai. Ai. No se jäällä lepää. No niin, nyt. Sotakin ryhti. Ei paus. Vittu mua vielä tää. Ai vittu. Ai ai. Okei, okay, nyt mennään. Hei, jes nyt! Ei tuo vapaampaa ole olemassa. Se sekunnin kun yrittää keskittyä, niin ei. Ei. Ei tuo mitään.